Tervetuloa Porvari TV:n haastatteluun, professori Martti Häikiö. Kiitos. Millä mielin olet olleet juhlimassa Helsingin kokoomuksen itsenäisyyspäivän juhlassa? No, minun ajatukseni on nyt kokonaan Suomen itsenäistymisen 100-vuotisjuhlassa. Nyt aloittaa ensi viikolla valtioneuvoston asettama toimikunta, jonka tehtävänä on valmistella Suomen itsenäistymisen 100-vuotisjuhlat, ja sain suuren kunnian olla sinne jäsenenä. Ja kun olen historian tutkija, niin yritän nyt kerta kaikkiaan pitää huolen siitä, että tämä historiallinen näkökulma on myös mukana. Sitten on kaikkea muuta katsetta tähän päivään, tulevaisuuteen, mutta se historiallinen näkökulma, että se tulee riittävän vakavasti esille. Millaista roolia kansalaisille mahdollisesti on hahmoteltu tässä projektissa? No, ideoitahan on hyvin monia. On siitä, että jokainen kansalainen tai ainakin koululainen istuttaisi puun omaan kuntaansa. On erilaisia viestejä, on erilaisia aika kaukana itsenäisyydestä olevia tapahtumia. Minä kuulun kyllä niihin, jotka en usko, että valtion budjetti sinänsä voi olla mikään itsenäisyystapahtuma. Valtio ja kunnat hoitaa julkisena tehtävänä tärkeitä asioita, mutta juhlassa on juhlan aihe. Ja nyt juhlitaan Suomen valtiollisen itsenäistymisen 100-vuotisjuhlaa. Se, mikä siihen läheisemmin liikkyy, on suomalaisuus, kansallisuustunne, itsenäisyys. Mitä on suomalaisuus? Mitä se oli 100 vuotta sitten? Miten Suomi pääsi ja päätyi itsenäiseksi valtioksi? Ja mikä on hyvin kiinnostavaa tänä päivänä, että mikä on kansallisvaltioiden rooli Euroopan unionissa? Ennen oli imperiumeja ja nyt on Euroopan unioni. Mikä on kansallisen päätöksenteon ja identiteetin suhde eurooppalaiseen päätöksentekoidentiteettiin? Täällä on niin kuin aivan päivänkohtaisetkin niin kuin konnotaatiot. Mitkä ovat nähdäksenne tärkeimpiä elementtejä Suomen itsenäisyydessä? Sivistys. 2017 tulee 500 vuotta Suomen itsenäistymisen todellisen perustajaisän, eli Martin Lutherin käynnistämästä reformaatiosta. Kansan lukutaito, kirjoitustaito, yleinen oppivelvollisuus, laaja korkeakoulusivistys, sehän on ilman muuta se, joka johtaa. Toinen on tämä kieli, suomen kieli. Se ajatus siitä, että me vaihtaisimme kielemme, on maita niin kuin Irlanti, joka on menettänyt kielensä, säilyttänyt itsenäisyytensä. Mä kuulun niihin, jonka mielestä tämä suomen kieli, ja Ruotsilla on myöskin hyvin pitkät juuret Suomessa, venäjän kielellä on pitkät juuret Suomessa. Tämä kielen merkitys on tavattoman suuri. Ja kolmas on niin kuin tämä historian tuntemus. Suomi on maantieteeltään aika lailla samanlainen valtio kuin naapurimaat, ilmasto, luonnonolot, mutta historia on täysin erilainen kuin Ruotsilla, Venäjällä, Virolla, Norjalla. Ja ellemme tunne omaa historiaamme, meidän identiteetti on täysin vajaa. Ovatko nämä tekijät jollain tavalla uhattuna tänä päivänä? Viittaan tässä sanoihin suomen kielen asemasta ja historian tuntemuksesta esimerkiksi. No, minä en pelkää suomen kielen puolesta sikäli, että kun esimerkiksi tietokonemaailma tuli, kaikki oli englanniksi. Nyt kaikki ohjelmat on suomeksi ja se toimii. Mutta sen sijaan tällainen globaali nuorisokulttuuri tai muu kulttuuri, jossa siis niin kuin ajatellaan, että Kalifornian länsirannikko on se maailman mekka, josta tulee kaikki muodit. Että ollaan tämmöisiä historiattomia. Minusta voi olla nykyajassa moderni ja tuntea oman historiansa. Jokainen meistä, joka liikkuu Euroopassa, havaitsee, miten syvästi sveitsiläiset tai ranskalaiset tai saksalaiset osaa oman historiansa ja ammentaa sieltä. Ja sen päällä on tämmöinen universaali kulttuuri. Ja meillä on minusta vahvistamisen varaa tässä historiallisessa puolessa. Kirjoititte Nokian historiaan. Nokia on pitkälti myös suomalaisille hyvin tärkeä, symbolisessakin mielessä johtava yritys. Millaiseksi kuvailisitte Suomen tulevaisuutta yrityskentällä? Nokian merkitystä voi verrata niin kuin itsenäistymiseen ja talvisotaan. Ensimmäinen yritys, joka on globaalilla toimialalla, suurella toimialalla selvä markkinajohtaja. Se on antanut suomalaisille itsetuntoa osaamisessa, teknologiassa, kansainvälisessä markkinoinnissa. On valtavasti osaajia, jotka on Nokian matkapuhelinpuolella ollut. Nyt se siirtyy Microsoftille. Minä uskon, että Nokian verkkopuoli, tämä teknologinen digikumous jatkuu. Ja Suomi on siinä hyvissä asemissa. Että nyt on ollut tällainen pieni taantumavaihe, mutta mä olen hyvin optimistinen siinä, että meillä tätä huipputeknologista osaamista on niin kuin valtavasti yhteiskunnassa. Ja sitä on siirtynyt ja tullut. Ja sen arvostus ja sitten sen vaatima itsetunto, niin se on vahva.
Mitkä ovat arvokkaimpia perinteitä itsenäisyyspäivää juhlittaessa? Suomen ainutlaatuisen historian tuntemus, itsenäistyminen, kansanvallan säilyminen, oikeusvaltion säilyminen. Suomi on siis aivan käsittämätön poikkeus näissä suhteissa, ja sen lisäksi samaan aikaan Suomi on noussut Euroopan köyhylistöstä maailman kärkimaiden joukko. Tämä on aivan käsittämätön menestystarina. Olkaamme iloisia siitä. Millä tavalla juhlapäivän vietto jatkuu vielä teidän perheessä? No, mennään seuraamaan, miten tamperelaiset viettää Suomen itsenäisyyspäivää. Kiitos haastattelusta. Kiitos.